Elektroniikka on periaatteessa jännittävää, mutta harmillisen usein hintalaatusuhde tai muu hyödyn tavoittelu tekevät sitä tylsempää. Onneksi joskus voi olla myös toisin. Parrot AirDrone on isojen poikien pikkunäppärä lelu, joka ei edes yritä olla hyödyllinen. Kyseessä on kevyt neliroottorinen helikopteri, jota ohjataan VLAN-verkon kautta iPhoneen, iPadiin tai Android-laitteeseen asennettavalla sovelluksella. Kopterissa on kaksi kameraa, joiden videokuva näkyy lennon aikana ruudulla. Ohjaaminen onnistuu siis joko katsomalla kopteria tai seuraamalla kuvaa videopelin tavoin ruudulta. Lentoon lähtö on mahdollisimman helppoa, sillä yhden napin painalluksella kopteri nousee automaattisesti metrin korkeuteen ja jää paikalleen. Käyttäjä voi ottaa kontrollin asettamalla peukalonsa ruudulle. Oikealla peukalolla hallitaan korkeutta ja kiertokulmaa, vasemman peukalon painalluksella kopteri alkaa reagoida iPadin kallistamiseen. Kopterin ohjaus on periaatteessa helppoa, mutta kunnollinen ohjaaminen on oikeasti todella vaikeaa. Kopterin nousu- ja kallistusnopeutta voi säätää ohjelman asetuksista, joten osaamisen myötä myös vauhti kasvaa. Hätätilanteita varten laitteessa on myös paniikkinappi, jolla lento loppuu lyhyen. YouTubesta voi käydä kurkkaamassa taitavien lentäjien temppuja ja kahden kopterin välistä ilmasotaa. AirDrone on äärimmäisen hauska lelu, mutta sen kanssa on syytä ostaa useampi akku, sillä muuten leikki loppuu alle 10 minuuttia. Minähän se meni?